No niin, eli tervetuloa taas tänne kanavalle ja se on joulun aikaa ja joulu on tietenkin aina mysteeriboksien aikaa ja ei ole tämäkään vuosi erilainen, vaan sieltä on tullut Isonmeren takaa Jomesilta boksia, niin tosiaan lähdetään kattoo mitä se pitää sisällään. Uunituoreena Kusti Polki justiinsa tänne näin, niin katsotaan vähän mitä sieltä tulee. Onpas mulla puukko tylsä. Noin. Noin. Ja wow. No niin. Siitä lähdettiin heti tosiaan. Mikäs tää on? Tää on toi Teal. En tiedä mikä hitto se on. Discmania. Teal, joku putteri. Mut siinä on tosiaan aika nähti toi Jomes logo. Jomes logo, joo. Sitten on jo nämä perinteeksi muodostunut Jomes kameralla oleva stämpillä oleva lätty. Mikäs tää on? Joku Innova 173. Nyt ei oo kyllä mitään tietoa. Näkyykö siellä noita markkereita tohon? Jotain siihen on kirjoitettu, mutta en tiedä mikä. Joku väylis se olis. Eihän voisi olla tiippari. Tässä on tää hylly tässä näin. Selkeästi tuntee, sehän on se tiipparin. En tiedä, voi olla mikä on, mutta tämmönen mulla onkin jostain vuosien takaa jo ennestään. Nyt on nätin värinen. Follow Flight. Tosi nätin värinen. Jotain siinä on niinku roskaa tossa päällä, mutta mikäs tää on? Discraftia. Discraftilla taisi lukea täällä rimmissä. Joo. Thrasher. Discmanian Thrasher. Tollanen tosi nätin värinen kyllä. Harmittavasti vaan jotain tommosta tuossa ympärillä tommosta roskia. En tiedä mitä ihmettä. Onko jostain toista kiekosta lähtenyt vai mikä homma, mutta no, ei sillä mitään väliä. Jomes, do it for the Jomes, okei. Jenkkistämppi, pinkki nätti, midari, olisiko Roki oikeesti? Method, made in Sweden, Discmania, metodi. Oo, tää on joku baseline metodi kyllä. Lukeeks täällä mitään? 180 grammaa ei, mutta tää tuntuu... En tiedä voiko nää olla mitään active lineja tai jotain, mutta... No, mutta nätti stämppi, ei siis mitään. Approachable Jomes Pro. Grip. EQ. Tollanen. Joku midari se on. Muoto näyttää siltä, että saattaisi jopa... No ei, se on Discraft ja Butsi. Meinasin, että olisi saattanut olla trilogia, että näytti vähän Truutilta, mutta niinhän se Truutti taitaa olla aika Butsi-kopio, niin... Ei, se oli Buzzy, niin sanotusti. Mikä... Muovista en osaa sanoa. No. Kyllähän joka miehellä Buzz pitää olla. Joo. Sitten nämä Jomes tarraa.
Gazellus julibarris. Nättiä tarraa. Sitten tommonen tölkki, lämmike, pidike, kylmänä pitää, lämpimänä pitää, mikä ikinä onkaan. Saa tölkin tonne sisälle. Joo. Ja vielä on yksi, mikä on oho! Oho! Nyt on kova. Muovipussissa Too Hot Geese kiekko, elikkä Jessica Weiss. Ei, Erikas. Onko se Erika Stitchcomb ja Madison Walker? Kyllä meidän täytyy ottaa muoveista pois. Siellä on naisten nimmarit. Tää on hieno. Tosi upee. Heitän tohonkin vielä. Ja innovan kyynää. Hetkonen, pistäis tuo tohon noin. Sitten oli vielä tämmönen useammin käytettävä scorekaadi, että voi pyyhkiä tussit pois siitä. No joo, ei se huono. Innova Disc Golf. Joo ei. Se oli hei semmonen, mikäs tää oli tää? Madison Walker and Erika Stitchcomb, kyllä. Wild Honey, eli tää on Clashia. Glass-kiekko, Wild Honey. Nätin punainen. Too Hot Geese. Wow. Tää menee kyllä tohon keräilyhyllyyn. Joo, eli katsotaan vielä mitä sieltä tuli. Eli Too Hot Geese, Wild Honey. Sitten oli tarroja ja noita. Sitten oli Basi. Sitten oli, oliks tää Method? Kyllä. Slomes Method vielä kaiken lisäksi. Follow Flight Trashery. Sitten oli joku Innova. Epäilen T-Birdiksi, mutta se on kyllä aika leveä rimmi, että en tiedä mikä tää oikeasti on. Hei, pistäkää siihen kommenttiin alapuolelle, että minkä luulette sen olevan. Katsotaan. Tollanen rimmi siinä on. Slomes Production ja sitten Slomes, tää oli P1. Sitä ei tarvittu muuta sanoa. P1. No, ei mitään, hei se oli semmonen Jomes-paketti tällä kertaa. Ja tosiaan se maksoi $85 vissiinkin. Mutta toki tänne täytyy huomioida sitten, että tulee tullit ja postit päälle, niin kyllä tää aika kallis paketti oli, mutta ei sillä niin väliä. Tuetaan Jomesi hyvää duunia ja toivon mukaan, jos haluaa näitä kiekkoja, niin voi sit sieltä tilata, mutta tosiaan sanoin, että se on aika kallista, että tullit ja postit päälle, niin se on melkein satku vielä lisää siihen joku 90 lisää siihen paketin hintaan. Niin sillä mielellä voi miettiä, että kannattaako sitä tilata vai eikö sitä kannata tilata. Mutta ei mitään hei. Se oli tommonen paketti ja minä kiitän taas tältä erää. Nähdään taas joskus. Moro!